Hepparallaa ja tervetuloa suomenkielisen Arma Editor tutorialin pariin. Koska minunkaan editori värkkäyslahjat ei riitä ihan älyttömän monimutkaisiin kuvioihin, niin ajattelin, että teen tämmöisen perustutoriaalin kaikille niille, jotka mahdollisesti on aloittelemassa Arma-tehtävien tekoa. Ja mennäänpäs ensin editoriin täältä. Valitaan kartta, otetaan vaikka Altis. Ja mennään paikan päälle katsomaan, mitä kaikkea hauskaa me voidaan tehdä. Mä mietin pitkään sitä tässä, tai no pitkään ja pitkään jonkun aikaa sitä, että mikä olisi ihan tärkeintä editorissa opettaa kautta näyttää. Ja totesin, että aika monelle saattaa olla jo hebreaa pelkästään ihan yksinkertaisetkin asiat. Eli lähdetään liikenteeseen ihan siitä, että miten saadaan tekoäly tekemään asioita. Ensin laitetaan aina pelaaja. Laitetaan nyt Blue for Rifleman tänne, kun se nyt sattuu olemaan tässä ensimmäisenä. Editorissa kaikkia objekteja voi käännellä tarttumalla niihin hiirellä ja painamalla Shiftin pohjaan ja sen jälkeen hiirtä liikuttamalla mikä tahansa objekti kääntyy haluamaan suuntaan. Toinen vaihtoehto on täältä objektia laittaessa täältä kellosta. Täältä voi myös valita objektin elevation, eli tarkoittaa sitä, että onko se ilmassa vai maassa. Nyt nollassa se on automaattisesti maassa. Jos siihen laitetaan 200, niin minä spoonaan 200 metrin korkeuteen ja alan tippumaan sieltä. Sitten täältä voi valita Special Information Flying in Cargo ja niin edelleen. Flying in Cargo tarkoittaa, että jos halutaan vaikka laittaa joku valmiiksi spoonaamaan ajoneuvon sisään, niin valitaan In Cargo. Flying on tietenkin niin kuin lentää. Jos halutaan joku lentämään, esimerkiksi lentokone spoonaamaan lentämässä. Ja Information tarkoittaa, että on muodostelmassa. Ja none tarkoittaa, että ei mitään. Pistetään sinne se none. Laitetaan toinen Blue for ukkeli tänne, joka on unplayable. Eli AI. Ja no, selitänpä nyt tuonkin. Joka kerta kun tänne laittaa hahmon, niin se linkkautuu tähän jo laitettuun hahmoon. Tämä on semmoinen default-asetus, jonka mukaan nämä on kaikki aina automaattisesti tämän alaisia. Täältä group valihtamalla ja vetämällä mihin tahansa suuntaan tästä hahmosta se saadaan ungroupattua, eli pois siitä groupista se hahmo. Sama juttu voidaan tehdä toisinpäin, voidaan groupata joku hahmo tällä groupilla. Okei, eli nyt meillä on ukko täällä editorissa. Käydään katsomassa, että siellä se on. Siellä se seisoo, mutta se ei tee mitään. Se vaan seisoo. Nyt riippuen tekoälystä tämä AI-sotilas reagoi vihollisen läsnäoloon. Mutta juuri muuta se ei teekään. Eli meidän pitää saada se nyt tekemään jotain. Sitä varten tarvitaan nämä askeleet täällä.
jalankuvat. Klikkaa, valitaan tuo ukko, jolle me halutaan antaa käskyjä. Ja tämä askele jalankuvat tarkoittaa waypointtien, niin sanottujen waypointtien tekemistä. Eli annetaan tälle ukolle waypointti. Se waypointti voi myös olla sillä tavalla, että klikataan siihen ukkoon suoraan ja laitetaan waypointti hold, jolloin se tulee vaan seisomaan siinä. Tämä on erityisen hyödyllinen silloin, kun haluaa tehdä vartioita ja haluaa antaa niille jonkunlaisia parametreja tai jonkunlaista toimintaohjeita, esimerkiksi never fire, älä koskaan ammu, hold fire engage it will, open fire engage it will. Eli nyt meillä on vartija, joka vihollisen nähdessään ilman eri käskyä avaa tulen ja hyökkää sen kimppuun. Formationia ei tarvitse laittaa, koska se on vain yksi mies. Speed. Tämä on myös erityisen tärkeänä tehtävän teossa olen pitänyt tätä, koska usein AI-sotilaat liikkuu normaalia tai täyttä vauhtia defaulttina. Ja joskus on ihan hyvä, että esimerkiksi vartijan kohdalla niin se kävely on limited. Limited tarkoittaa tämmöisen jalkaväkimiehen kohdalla yleensä yhtä kuin kävely. Sen jälkeen laitetaan käyttäytyminen. Careless on käytännössä tarkoittaa, että se ei välitä vihollisista ollenkaan. Safe tarkoittaa sitä, että se on tällä hetkellä turvassa. Se on yleensä vartijalle se paras mahdollinen käsky. Aware tarkoittaa, että se on valmiusasemissa. Combat tarkoittaa, että se on taistelussa. Ja stealth, että se yrittää olla mahdollisimman huomaamaton. Jos me nyt laitetaan tänne safe ja käydään katsomassa, että mitä on tapahtunut, siirretäänpäs meitä vähän lähemmäksi, että meidän tarvi jatkuvasti juosta kaukaa. Noin. Sotilas sai käskyn. Se nyt kähteli hetken aikaa tuossa, mutta ei oikeastaan tee edelleenkään mitään näkyvää. Eli tämä on se vartija-asento, jossa sotilas on, jossa laitetaan edellä mainitulla asetuksella vartijaksi. Katsotaan, mitä tapahtuu, jos me laitetaankin sille, että kompat. Sotilas pitää edelleen paikkansa, mutta ei seisokaan enää normiasennossa, vaan on olettaa olevansa tulitaistelussa, eli suojautuu. Ja näin edelleen. Nyt jos me halutaan tehdä sellainen vartija, joka vartioi jotain aluetta, partioi sitä ympäri, laitetaan sille ensimmäinen waypointti, open fire at will. Formationia ei edelleenkään tarvita, limited, jotta se vain kävelee. Ja behavior safe, koska eihän kukaan vartija kävele, jatkuvasti valmiudessa. Semmoinen vielä, että kun ensimmäinen waypointti on asetettu, ne asetukset sinne, niin toista waypointtia ei tarvitse enää asettaa. Täällä on defaulttina no change, eli voidaan vaan lätkiä näitä waypointteja. Näin. Ja nyt tässä tulee tenkkapoo, jos me jätetään tämä tällä tavalla, että tämä vartija kävelee nämä waypointit, niin kun se tulee tähän waypointtiin, niin se lakkaa tekemästä yhtään mitään. Ja sen takia laitetaan tänne ensimmäisen waypointin lähelle neljäs onko se mukaan neljäs waypointti? Viides sen täytyy olla.
ja laitetaan siihen, että cycle, jolloin se linkittyy tähän ensimmäiseen waypointtiin. Tämä tarkoittaa nyt käytännössä sitä, että kun tämä vartija on kävellyt tämän ympyrän tänne asti, niin se saa uudelleen tämän käskyn ja jatkaa kävelyä ympyrään. Katsotaanpa käytännössä. Siinä se meidän vartija kävelee nyt. Helppoa kuin heinänteko. Tämä pätee yhtä lailla kaikkiin yksiköihin. Tähän vartijan tilalle voidaan laittaa vaikkapa panssarivaunu. Ja nyt koska panssarivaunu asetukset on safe, niin miehistö on ulkona luukusta ja kahtelee ulos. Näin. Entäpä sitten, jos halutaan useampia sotilaita kävelemään. Useampia voidaan tehdä joko sillä lailla, että otetaan yksittäinen sotilas täältä ja asetetaan niitä useampia. Asetetaan vielä vaikka tämä ensimmäinen sotilas arvoltaan kersantiksi, jotta se tulee automaattisesti ryhmänjohtajaksi. Voidaan täältä laittaa useampia alempiarvoisia sotilaita sen ympärillä, jolloin ne on samassa ryhmässä. Näin. Mutta paljon helpompi tapa on ottaa valmiita ryhmiä tästä group-modesta, jolla myös nämä erotettiin toisistaan ja yhdistettiin toisiinsa tarvittaessa. Tästä samasta saa editoriin asetettua objekteja ryhmissä. Laitetaan NATO Rifle Squad sinne. Täällä on useita erityyppisiä squadeja. Mutta laitamme nyt Rifle Squadin sinne. Nyt tässä Rifle Squadissa on erilaisia sotilaita, sillä on Squad Leaderi, Rifleman AT, Team Leader, Ammo Bearer, Rifleman Marksman, Auto Rifleman, Combat Lifesaver, niin edelleen. Jos me nyt halutaan, että tämä muodostelma kävelee vartiossa, niin otamme johtaja, valitsemme ja annamme hänelle waypointit. Tällä kertaa sillä erotuksella, että asetamme sille muodostelmalle myös, tai ryhmälle muodostelman, jossa liikkua. Column, staggered column, wedge, echelon, echelon, V-line, diamond file. Staggered column on hyvä semmoinen vartiointimuodostelma. Speed limited, behavior safe. Ja sitten lätkitään loput waypointit tänne. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Move 75 meters, front.
Nämä pojat kulkee kyllä ihan muodostelmassa. Tai siis korjaan kolumnissa. Laitankohan mä vahingossa kolumniin, staggered kolumnin sijaan. No, ei sillä loppujen lopuksi ole väliä. Näette, että tämä muodostelmakuvio toimii samalla tavalla. Kolumni on yleensä semmoinen muodostelma, jota kannattaa käyttää, jos kuljettaa useita ajoneuvoja peräkkäin. Mutta kuten näette, niin nämä sotilaatkin lähti varsin sekaavasti pyörien tuohon kolumniin, ja niillä on jokaisella tarkkaan mietitty paikka. Tästä johtuen, jos ajoneuvoja haluaa laittaa kolumniin, ja ylipäätään, jos haluaa laittaa kolumniin sillä tavalla, että siitä ei tule hillitön sekasorto, niin kannattaa laittaa aina ennen tehtävän alkua tämä information nanille. Se ero, mikä tässä nyt on tämän jälkeen, on se, että kun jos näillä tekoälysotilailla tai yksiköillä on information täällä, niin spoonaushetkellä, kun tehtävä alkaa ja spoonaa tänne tehtävään, niin ne on tarkalleen tässä muodostelmassa. Ja sillä ei ole mitään merkitystä, vaikka sä laittasit nämä ukot näin täällä editorissa. Ne on siitä huolimatta siinä muodostelmassa, kun ne spawn. Mutta jos täältä laitetaan none, kaikkien kohdalla. Niin ne spoonaa siinä muodostelmassa, mihin minä ne täällä editorissa laitan, ja siihen kohti. Ja sen jälkeen, kun ne spoonaa, niin lähtee menemään siihen muodostelmaan, mikä niille on määrätty, eli tässä tapauksessa kolumni. Tätä voi käyttää hyväksi silloin, kun käyttää ajoneuvoja. Voi laittaa ajoneuvot sillä tavalla tuonne editoriin, että ne ei ajele ristirasti, niin kuin nämä ukot nyt täällä käveleksi ristirasti. Ajoneuvojen kohdalla tuo tarkoittaa sitä, että ne törmäilee yhteen. Vahingoittuu, ukot nousee kyydistä ja lähtee kävelemään sen muun ajoneuvokolonan perään ja niin edespäin. Eli jos haluaa tehdä toimivan ajoneuvokolonnan, niin kannattaa käyttää vähän aikaa siihen, että varmistaa, että ne lähtee oikein liikenteessä. Toinen asia, missä tämä on tärkeää, on kaupungissa. Jos me spoonataan tähän rifle squad tähän keskelle kaupunkia, niin tämä ukko spoonaa seinän sisällä. Ja vaikka me siirretään tämä ukko tähän, niin se ei siitä huolimatta spoonaa siihen, se spoonaa edelleen seinän sisällä. Mutta kun me laitetaan sille none, eli että se ei ole formationissa spoonatessaan, niin se spoonaa tähän kohti. Tämä on erittäin tärkeää muistaa silloin, kun spoonataan vihollisia kaupunkiin, koska tehtävää tehdessä sitten, jos törmätään sellaiseen viholliseen, joka on seinän sisällä, niin se on joskus jopa liki mahdotonta tappaa. Ja se saattaa listiä kokonaisen ryhmän pelaajia siksi, että se on seinän sisällä.
tähän päättyy tämä ensimmäinen perustutoriaali.